Elikkä tässä on nyt suomalainen omena ja lajike on tsari. Elikkä nyt on 4. päivä joulukuuta. Elikkä se on tällainen tämä tsari. Elikkä Ahvenanmaalla kasvanut ja todella hyvän makuinen. Ja tää on mulla säilynyt silleen, että mä oon yrittänyt pitää niinku plussan puolella, elikkä joku aste plussan puolella. Näitähän nykyään pidetään kaasuvarastoissa, elikkä oliko se nyt typpeä, elikkä niissä on typpeä niissä varastoissa, elikkä se poistaa hapen. Niin tää omenan kypsyminen niin pysähtyy, ja sitten taas kun ne otetaan sieltä varastosta pois, niin se jatkaa kypsymistä. Elikkä sen takia näitä kotimaisia omenoita saa tonne kevääseen asti nykyään. Elikkä toreilta ja turuilta löytyy tällaisia, ja sitten tuolta tämän saman viljelijän omenoita löytyy myös Lidlistä. Elikkä tää on tullut kennopakattuna tämä omena. Elikkä se ei ole irrallaan laatikossa. Katsotaan mitä siellä sisällä on. Elikkä tollanen oli sisältä ja maku on vimosen päälle. Elikkä nämä pohjoisen omenat on maailman parhaita, koska täällä on pidempi päivä, elikkä näihin tulee makua, vaikka tämä saman lajikkeen omena olisi viljelty jossain Keski-Euroopassa, niin täällä viljelty täällä pohjoisempana niin on kumminkin ihan erilainen farmiltaan. Ja voi syödä huoletta kuorineen, että suurimmat pölyt huuhtasee pois hanan alla.
Ja onhan nämä tosi hyviä ja terveellisiä. Ja siellä Ahvenanmaalla niin se on IP-tuotanto, eli siellä yritetään välttää noita torjunta-aineita. Eli niillä on feromoonipyydykset, joilla ne pyydystelee niitä ötököitä. Eli niitä ei ruiskutella varmuuden vuoksi, vaan sitten jos tarvii, mutta kun ennen ruiskuteltiin varmuuden vuoksi, kun ei tiedetty, että mitä ötököitä sinne tulee, mutta kun nykyään feromoonipyydykset, niin tiedetään sitten, ja sitten niitä ei tarvi välttämättä ruiskuttaa ollenkaan, koska ne kerää niitä ötököitä niillä pyydyksillä. Eipä tässä muuta sitten, muuta kuin syömään omenoita.